Kärpät ja Blues mättivät täyden tusinan verran maaleja vajaa vuorokausi sitten Espoossa. 7-5 voiton napannut oululaisjoukkue johtaa välieräsarjaa 3-2 ja voi lunastaa tänään pääsylipun finaaleihin jo 6. kerran viimeisen 7 kauden aikana. Mielenkiintoinen yksityiskohta välieräsarjassa on ollut tähän mennessä se, että Blues on tehnyt avauserien aikana yhteensä 8 maalia. Kärpät on vastaavasti pystynyt heiluttamaan Bluesin maaliverkkoa ensimmäisten 20 aikana vain kerran. 6. välierä käynnistyy eilisen Hurlum Heikiekon jälkeen tunnustelevasti. Illan ensimmäinen rangaistus vieletään erän puolivälissä edellisessä ottelussa 100. pudotuspeliottelunsa pelanneelle Jari Viuhkolalle. Oman osansa tästä vihelyksestä saa myös linjatuomari. Tehokasta ylivoimaa läpi pudotuspelien pelannut Blues hyödyttää paikkansa. Ben Eves vapauttaa Toni Kähkösen ja pudotuspelien 1 kauden maaliennätyksen uusiksi laittanut Kähkönen veivaa vierailijat johtoon. YV-maali on Bluesille jo 20. kevään pudotuspeleissä ja se on samalla liigan uusi ennätys. Jokerit onnistui vuosi sitten pudotuspeleissä iskemään 19 ylivoimaosumaa. Kärpät on antanut Bluesille avausmaalin välieräsarjan jokaisessa ottelussa. Oululaisten vastaus kumahtaa tänään ilmoille kuitenkin vielä ensimmäisen 20 aikana. Hallitsevan mestarin ylivoima toimii mestarillisesti ja Kristian Kuusela komea pommi muuttaa lukemat yhteen ajassa 15-20. Pelin intensiteetti nousee toisen erän alussa ja jäähyjä tilanteita syntyy liukuhihnalta. Ryan Keller karkaa läpi, mutta Tuomas Tarkki pistää mailallaan kuin kalpa miekkailija. Kellerin tasoiselle maaliruiskulle ei moisia tilaisuuksia sovi liiemmin antaa. Muistutus siitä tulee tässä. Kanadalainen haistaa irto kiekon ja niittaa kumikimpaleen tarkasti ylähyllylle, kun 5 minuuttia on erää pelaamatta. Tuomas Tarkki joutuu kaivamaan kiekon selkänsä takaa seuraavan kerran jo minuuttia myöhemmin. Blues lyö Rami Alangon mainion syötön seurauksena pöytään yllättävän kortin, kun Tommy Stålhammar iskee samaan reikään kuin Keller. 21-vuotiaalle hyökkäjälle osumaan uran ensimmäinen pudotuspeleissä ja koko SM-liiga taipaleen toinen. Tilanne hetkessä vierasjoukkueen eduksi 3-1. Yritin kyllä, mutta tuntuu vähän, että oli sellainen once in a lifetime veto. Että ei kuitenkaan toi veto ihan vahvuus on, mutta se nyt sattui menemään, tuli tärkeäseen paikkaan, niin se on tosi hyvä homma. Oulun Energia-areenassa on sähköilmassa toisessa erässä oikein urakalla. Tuomari kaksikko Booman Levonen viheltää erässä peräti 8 jäähyä. Tässä kontaavat Joosef ja Ryan eli Boumedienne ja Keller. Hallitseva mestari nousee jälleen iskuetäisyydelle 10 minuuttia ennen loppua. Oululaisten ulkomaan avut juonivat 2-3 kavennuksen, jonka lyö sisään puolustaja Justin Forrest. Daniel Corso ja Jonas Andersson syöttö pisteille. Kärppien tasoitus on enemmän kuin lähellä hetkeä myöhemmin. Ilkka Mikkola tarjoilee ja Toni Koivisto ohjaa, mutta Mikko Koskinen venyttää patjan eteen viime hetkellä. Kotijoukkue nousee lopussa kuitenkin väkisin rinnalle. Kärpät pelaa ilman maalivahtia. Josef Boumedienne toimittaa kiekon päädykautta maalille ja tässä sarjassa suureen rooliin noussut Vesa Viitakoski runttaa tasoituksen vain puoli minuuttia ennen päätössummeria. Viitakoskelle osumaan ottelusarjassa jo 4. Jatkoerässä onni hymyilee lopulta hallitsevalle mestarille. Kärpät tappaa ensin 2 jäähyä ja iskee heti perään välieräsarjalle ratkaisun. 4-3 voittomaalin sivaltaa Juha-Matti Aaltonen. Kärpät etenee 4-3 voitoilla finaaliin, jossa vastaan asettuu Jyväskylän JYP. Loppuottelusarja käynnistyy keskiviikkona Jyväskylässä. Nelonen näyttää ratkaisut suorina lähetyksinä.